Ja täällä taas! Päivää. Joo, täytyy tulla vähän nappulaa antamaan. Kerrotaanpa nyt vähän taustoja. Elikkä viime kesänä kaikki tämä hassutus alkoi. Kyllä. Ja käytiin kylvämään kevätrypsi ja syysrypsi samaan aikaisesti ja syksyllä puitiin viime vuoden kevätrypsiä ja nyt lannotetaan talven yli säilynyt syysrypsi. Siellä se tosiaan on. Silleesti jännä, että Savimaalla niin puoli, mikä oli muokattu maa, ja sun kanssa viimeinen kuva otettiin, niin ne on käytännössä kaikki tuhoutunut, mutta nämä suorakylvetyt ja vähän rinteisollut, niin jäipi heitä. Mikäs tän 168 historia on? Vuosiluku. 1972. Münchenissä oli Lasse Virén. Eikö, oliko se 4? En mä tiedä. 72, eikö ollut Münchenin tää legendaarinen? Niin Lasse Virén. Siinä voi olla, että tämäkin traktori on kuule sammunut siksi aikaa, kun siellä on radios jännitetty tai mustavalkopenä. No. Mitä ihmettä tapahtuu? Pellon Pioneer Palaver kerää yleisöä. Tultiin Jarnon kanssa just tänne Pellon Pioneer Palaveriin, mutta näköjään se kerää yleisöä laajemmaltakin alueelta. Tämä meidän rypsikokeilu on saanut MTK Vilja-asiamiehenkin sitten liikkeelle. Hereille. Tämä on erittäin kiinnostava keikka. Jos tämä onnistuisi, niin tämä olisi tosi mahtavaa. Meillä on ollut ongelmia just, että miten saadaan semmoinen kasvi, että saadaan se pois ennen kuin pitää päästä kylvöön. Maks vaikka hän on Lohjalta ja tuolta Uudenmaan alueelta, niin hän alkuopinnot maatalouden perehdyttämisen suoritti Tuorlassa. Oho! Eli hän on akatemian kasvattaja sitten. Tämä on syys- ja kevätrypsi molempia. Ja kevätrypsit mentiin vantaiden kautta ja syysrypsit piensiemmenlaitteen kautta. Just, että sä teet niin päin. Juu. Mä oon miettinyt itse sitä, että Vielä kehittynyt yksilö löytyisi. No on vartta hyvin. Niin kummasta nyt puhutaan tuohon? Tai kenestä meistä vai niinku rypsistä ilmeisesti? Rypsistä. tässä niin näkee kyllä hyvin, että tämä alkaa olemaan kyllä sitä luokkaa, että kun noi tuolta lähtee, niin kyllä tämä voi täyttää tän. Tosi mielenkiintoisesti kyllä lähtenyt, hyvin vahvoja yksilöitä. Joo, että varmaan niin tuholaistorjuntaa tässä, niin kuin, mä veikkaan, että ei välttämättä tuu, ja sitten se on niin mikä tässä on ollut hauskinta, kun tässä on tosiaan viime vuonna annettu glyfosaattia ja sitten kalkittu ja puitu, ja just nyt sitten annetaan apulantaa ja sitten kokeillaan jos puidaan. Et se olisi semmoinen niin ajatus, että pienillä paukuilla. No onks tämmöisellä miten sä nyt näet, kun sulla on hyvä vakanssi tuolla viljamiehenä, niin onko rypsillä niin mitään tulevaisuutta, nyt kun kaikki ajaa kohta sähköautoihin? Kyllä sillä on. En mä nyt usko, että kaikki hypähtää sähköautoihin. Hybridit tulee varmaan Suomessa olemaan ne, ja siellä dieselhybridi on luultavasti yksi parhaimmista. Öljykasveja tarvitaan. Sehän menee sekä rehuksi, eli sieltä tulee se valkuaispuoli mukaan ja sitten sä saat sen öljyn ja muuta. Tätä tarvitaan molempia. Eli ei se tästä niin kuin lopu, että sille löytyy varmasti markkinoita. Mihin kaikki rypsirapsiöljyä käytetään maailmassa? No kyllähän sitä käytetään elintarvikepuolella, sitä käytetään rehupuolella, sillä tehdään biodiisseliä ja muuta. Se menee kemian teollisuuteen. Eli sillä on valtavan hyvä niin kuin käyttöalue, jos miettii. Se on kyllä monitoimikasvina pirun hyvä. Ja sitten tietysti tässä vielä kun katsoo mikä hyvä, se on niin kuin poikkasemaan kasvitaudit ja muut viljojen välissä. Joo, ja sitten se on myös vähän näin ajatus, kun Suomessa enää harvaa tai semmoista jalostavaa teollisuutta on, niin meillä on kumminkin vielä öljyn puristamo, että se tarvitsisi vaan niinku ruokaa sekin, että meillä ei välttämättä Suomessa omavaraisuasti rypsin niin mahdoton. Ei, no sehän siinä on yksi sillä tavalla, että onneksi meillä on teollisuutta vielä. Meillä on oikeastaan 2 puristamoa nykypäivänä jo, että siinä niin alkaa olemaan taas tarvetta saada kotimaista raaka-ainetta. Vielä miettii tätä maailman tilannetta, niin kyllä se on hyvä kuule viljellä kotimaassa. No, ei sitä kannata muille antaa viljeltäväksi, siinä voi käydä ikävästi. Mä lopetin, kun sadot olivat pienet ja kaikennäköistä kirppaa pyörisi niin perkeleesti siinä. Ja... No kyllä mullakin oli 10 vuotta luovaa taukoa ja sitten viime vuonna mä innostuin taas, että mutta ilmeisesti nyt lajikkeetkin on mennyt eteenpäin näillä puolisynteettisillä on vähän niin kuin jonkinlaista niin kuin satovastettakin olemassa sit jo. No, kasvijalostushan näissä on ollut se, että heti kun Euroopassa alkoi tuo biodieselpuoli nousemaan noin 10 vuotta sitten, ne jalostajat kiinnostuivat ja lähti jalostamaan syysrapsipuolta ehkä enemmän Euroopassa mitä koskaan. Ja niistä alkaa nyt meilläkin tulemaan sitten semmoisia laikkeita, jotka täälläkin toimii.
Et se on kyllä ollut meillekin semmoinen hyvä asia. Nyt pitäisi vaan saada sit varmistettua se, että meille todellakin jalostettaisiin lajike, joka toimii Suomessa ja suomalaisessa ympäristössä talvessa ja myös meidän niin sanotusti pitkissä hyvissä päivissä kesäaikana. Joo. Ei kyllä, tää kestää joka tapauksessa. Tää kestää jo ihan hyvin. Tossa alkaa olemaan, kato, yli sen 8 senttiä, mikä pitäisi olla silloin syksyllä. Ja tässä ei ehkä ihan ollut sitä syksyllä. No melkein. Mutta tässä huomaa suorakylvössä sen, että jännä kun hiekkamaakin on, niin sekin on niin yllättävän kovaksi menee. Mutta tässä olisi voinut tehdä niin kuin mä sanoin, että sen olisi lyönyt, nämä syysrapsit olisi lyönyt Vantaalla. Se olisi vedetty vähän syvemmälle ja muuta olisi varmistanut vielä sen, että se näin ja se hidastaisi sitä. Sehän tulee 3 sentistä ylös ihan hyvin. Ei mikään ongelma, niin se olisi saanut vähän paremman alun. Niin ainakin Keski-Euroopassa ne tekee, että ne vetää sen aika pirunkin syvään. No täytyy se kokeilla tänä vuonna. Me jatketaan tätä testiä. Mä olen kokeillut kaikkeen. Yleensä se on palkittu silleen, että ely tulee ihmettelemään ja antamaan sanktiot, kun tehdään jotain, mikä ei mahdu pykäliin. Niin. Tää on tyypillistä, mutta siitä pitää nyt päästä eroon, että pitää kyllä saada sinne se järki mukaan. Mutta tää on kyllä hyvän näköinen. Joo. Jos ely antaa joskus aina silloin tällöin nuhteita, niin vilja- ja öljyasiamies antoi nyt positiivista. Se on ihan hyvä sillä tavalla kannattaa. Huomaksi saatu oikein ryhti nousi. Tästä on tulossa ihan... Mies venui 5 senttiä. Mies venui kuin rypsipäiväsi. Kyllä. Mä just kattelin, kun Tuossa on hyvä, tuossa on tuo boori mukana. Juu, eikä tää on tämmönen... Nää on näitä latolöytöjä, kun kaikki sanoo, ettei vanhat apulantasäkit, ne menee pilalle, mutta tääkin on ihan kuule. Ei tää niin vanha, tää on 40 kilona. On ja odotas, täällä on oikein kuule stanssipäivä. Se on 90. 14 jotain, 91. Niin, se on 91. Niin mä sanoin, että on 90 jotain. Muistan hyvin itse, kun 50 kilosilla säkeillä vielä tuli toimittua silloin jopa vielä opiskeluaikoina. Sitten ne muuttui 40-kiloisiksi siinä vaiheessa. Joo. Silloin kuulemma miehet ei enää ollut miehiä, piti saada kevyemmät säkit. Niin ei. En tiedä mistä johtuu. 30 kiloisia sitten enää. Niin Mutta hyvin ne on pysynyt siis aivan tosi hyvin. Kattoo mururakennetta ja muuta. Ei mitään. Mitään ongelmaa. Tää sitten sanotaan, että jos sä pääset nyt komissaariksi niin sit mä korkkaan tämän säkin juhlan kunniaksi. No, sehän olisi ihan hyvä. Tossa on ihan sopivasti on tavaraa sit lyödä sinne. Joo. Mutta mitäs niin tää on nyt sitten tämmöstä pelkkää typpeä. Mä ajattelin, että säästetäänkö me nyt vaan fosforisit aseteollisuuteen. Kyllä sitä voi vähän peltoonkin laittaa. Niin. Kyllähän sekin on turvallisuutta meille, me saadaan se ruoka, mutta tietysti fosforihan on kirosana melkein monelle, jotka ei ymmärrä sitä, että kasvit tarvii sitä. Joo, sehän siinä on. Joo, kattelin tuossa vanhoja Kemiran mainoksia, niin siinä oli se, että pelto täytyy hoitaa ja ruokkia, kun se antaa sadoja, ja sitten oli se loppukaneet oli hieno. Kyllä me maanviljelijät nämä hommat osataan. Niin siitä jäi niin semmoinen ikuinen lause, että ehkä tämäkin sektori kaipaa taas semmoista itseluottamusta tähän hommaan ja muiden kunnioitusta. Niin. Se kaipaa kyllä sitä ja vähän sillä tavalla, että tässä on moni tuntee niin kuin olonsa tukalaksi, että on lyöty vähän liikaa ja byrokratia on lisääntynyt ja samalla on syyttelyä ollut, että pilataan ympäristöä, mutta samanaikaisesti huudetaan ruoan perään ja halutaan paremman laatusta, halvempaa tavaraa ja muuta. Ja kyllä se vaan näin, silloin se on se paikallisesti viljelty, on se kaikkein tärkein. Se on logistisesti jo paikan päällä ja muuta. Ja me tiedetään, mistä se tulee. Nyt kato, kun tää lannoitekin, niin me ollaan aika paljon Venäjän varassa, niin millainen muutosmahdollisuus tässä on? Kyllä tässä on. Kyllä se vaatii muutosta Euroopassa ja muuta. Että nyt pitää vaan katsoa, mistä me toi typpi saadaan. Typen tuotanto on niin kuin se suurin haaste. Mutta siihen löytyy Suomessakin mahdollisuuksia. Meillä on hyvin on niin sanotusti sekä voimaa, tuulivoimaa, vesivoimaa ja muuta. Vihreätä typpiä sitä pystytään kyllä tuottamaan. Ja meillähän onneksi on jo tehdas Suomessa olemassa, joka sitten pystyy siitä valmistamaan nämä lannoitteet. Et monella muussa maassa niin ei ole edes teollisuutta. Että ne joutuu joka tapauksessa sen sitten tuomaan. Niin tässä olisi kyllä Suomelle mahdollisuus. Niin, yksi tehdashan täältä jo aikanaan myytiin, kun lannoitebisnes on ilmeisesti kannattavaa eikä sitä tarvita, niin tämä olisi ehkä semmoinen hieno saada se jälleen kerran takaisin ja lähteä vientivetoiseen malliin lannoitteiden suhteen. Mutta onneksihan meillä on se tehdas, on sentään täällä, että sitä ei siirretty pois, eli se toimii täällä, okei, siinä lukee vähän muuta, siinä lukee jotain jarraa tai jotain semmoista Kemiran sijaan, mutta onneksi tehdas on täällä, että se pitää vaan lähteä miettimään, miten me pystytään sitä paremmin hyödyntämään.
täällä meillä. Juu. Onneksi se tehdas on. Tämä on niin kuin se ensimmäinen. Tiedän monta EU-maata, Ruotsi esimerkiksi, siellä ei ole tehdasta. Niin ne on pikkuhiljaa nyt huomannut, että nyt ne on todella helisemässä. 100% lannoitteista joudutaan tuomaan ulkoa päin suoraan Ruotsissa on tällä Ruotsiin. hetkellä kuumin puheenaihe, niin viljojen varmuusvarastointi. Huoltovarmuus ja varmuusvarastointi. Tänään todellakin aamulla tuossa käytiin debattia. Mä olin puhumassa webinaarissa just Etelä-Ruotsiin, missä mietittiin sitä, että millä tavalla he saa oman huoltovarmuuden ja varmuusvarastointisysteemit niin sanotusti nostettua esille. Eli siellä on selonteko menossa, on tehty pitkä selonteko ja hyvin pitkälti Suomen mallia siellä katsotaan, että ne on Suomessakin käynyt täällä moneen otteeseen ja muuta. Ja kyllä siellä nyt lähdetään rakentamaan jonkinlaista samantyyppistä huoltovarmuusvarastointia viljoille. Ja siemenet oli erittäin tärkeässä roolissa tänään. Siellä on vaikea tilanne. Syksyllä ei pystytty kylvämään syysviljoja ja kevätviljan siementä ei tahtonut löytää. Fosfori käytiin läpi, niin kamppaillaanko me samasta fosforista niin kuin aseteollisuuden kanssa? Kyllähän se pitkälti näin on, että samasta fosforista kamppaillaan. Onneksi meillä Suomessa löytyy tässä vaiheessa oma kaivos, mistä sitä kuitenkin saadaan. Ja sitten toinen on se, että kyllä fosforia pystytään kohta kierrätyksen kautta saamaan lisää, että kunhan vaan lannoitetehtaat sitten ottaisi vastaan niin sanotusti kierrätysfosforia. Se on se seuraava. Kyllä se siihen suuntaan on menossa ja muuta. Ja ehkä se avaa sit ovia uusille toimijoille myös Suomeen. Joo. Tämä oli kyllä mielenkiintoinen tämä säkki, että niin kun katsoo tätä, niin miten paljon täälläkin jo oli mukana. Y-lannoksen NPK:ta, niin täällä oli jo rikkiä, joka nyt välillä huudetaan, että nyt on lisätty rikkiä lannoitti Jarankin lannoitteeseen. Täällä oli jo mukana. Magnesiumi joo, mutta sitten täällä tulee tämä seleenipuoli. Todella mielenkiintoista, sitä lisättiin silloin jo Kemiran aikaan. Sehän meni vähän niin kuin yhteiskunnan hyväksi sinne ja muuta. Tällä hetkellä täälläkin on seleeniä, niin kuin nähdään, muuta ei oikein löydy. Mietityttää vaan, että aikaisemmin täällä kuitenkin valtio taisi vähän sponssata, että me saatiin seleenit maahan. Entäs nyt? Mitenköhän paljon me viljelijät maksetaan tässä vaiheessa, että se menee niin sanotusti yhteiskunnan hyväksi? No miksi valtio sponssasi seleeniä sitten? Siinä oli ihan suoraan tuli siihen, että se oli kansanterveyden puolelle. Se oli kansanterveydelle ja sitten myös kotieläinpuolelle ja muuta, että kotieläimetkin sitä kautta sai seleeniä, ei ollut laidun halvaushaasteita ja muita. Mutta oli kansanterveys. Onko tämä suomalainen maatalous, niin onko meillä vaan liian kallis työvoima ja liian uudet koneet vai mikä sitten on, kun me oikein menestytä tässä globaalissa kilpailussa? No oikein, se on vaikea sanoa, mutta onko tämäkin jo liian uusi vai? No tämä alkaa olemaan sitä niin sanotusti hyvää työjuhtaa, että näillähän sitä kannattaa tehdäkin. Tämä on maksanut itseensä moneen otteeseen jo takaisin. Mutta meillä on ehkä vähän ollut semmoinen, että jollain tavalla tämä verotussysteemi on monelle viljelijälle ollut semmoinen, että kaikin tavoin pysytään välttelemään veron maksamista. Ja silloin koneet lähtee pyörimään siellä, saadaan uutta konetta ja muuta. Niin, eli poistopohja. Poistopohja on ollut semmoinen yksi, joka on. Tietysti onhan siinä haettu myös sitä, että meillä on kallis työvoima ja tarvitaan tehokkuutta mukaan siihen toimintaan ja muuta. Mutta kyllähän niillä koneilla voisi ajaa vähän pidempään. Kannattaa Ruotsia enemmän katsoa mallia. Et siellä kun ostetaan, traktori on kallis investointi, niin se ostetaan, sillä ajetaan reilusti, sillä ajetaan jopa 10 000 tuntiin asti, mutta työkoneet vaihtuu sitten sen mukaan, mitä teknologia paranee ja muuta. Traktorilla ajetaan yllättävän pitkään. Ne ajetaan niin sanotusti loppuun asti. Eli tämä on ehkä se ero, mikä meillä on. Meillä kuitenkin tulee sitten esille se, että silloin se jälleenmyyntiarvo on sitten eri ja saadaan sitä kautta just näin poistopohjaa ylläpidettyä ja sitä kautta kasvaa. No mites nyt Ruotsissakin, kun niin siellä on ainakin niin osuuskunnat toimii ja Lantmännen niin tekee hyvää tulosta. Kuinka paljon se, jos me nyt laitetaan vaakakuppiin, niin kuinka paljon sieltä tulee käytännössä Lantmännenin kautta semmoista niin toimeentuloa? Kyllähän sieltä tulee. Kyllähän viljelijät saa siitä aika paljon hyötyä. Totta kai se on erittäin vahva kooperatiivi. Se on, niin kuin voin sanoa, se on pitkän linjan toimija. Se lähtee ihan pellosta asti. Nehän ei itse viljele, vaan heidän niin sanotut omistajat viljelee, eli viljelijät. Ja sen jälkeen siellä on se koko tuotantolaitos siitä eteenpäin, ihan kaupan hyllylle asti on heidän käsissä. Niin kyllähän se tuo niille viljelijöille. Ne tuo sinne aika otetaan nyt vähän tämmöistä ajatusta, että jos sota loppuu, niin mikä Ukrainan niin kohtalo tulee olemaan, ketä se niin rahoittaa ja jälleenrakennuksen aiheuttaa. Ja just niin kuin toi, kun on miettinyt, kun puolalaiset ja noi tappelee siitä ukrainalaisesta viljasta, että kun etanoli ja viljan käyttöhän on varmaan vähän semmoinen kuuma poliittinen juttu, niin mä oon aina miettinyt, miksei semmoista ukrainalaista viljaa voisi etanolista tehdä.
kyllähän sitä tehdäänkin ja muuta, mutta toisaalta siellä on se heidän logistiikkaketju, se Ukrainan sisällähän on rakennettu sen eteen, että se vilja viedään sieltä viljana maailmanmarkkinoille. Eli tämä on yksi. Nythän tietysti silloin, kun sota syttyi, tuli kauhea polemiikki siitä, että nyt viljan hinnat nousi ja nyt maailmalla joku näkee nälkää. Mutta se ei ollut kuule viljan puutteesta johtuvaa se. Se oli logistiikkahaaste. Mistään päin muualta päin maailmaa ei pystytty niin nopeasti saamaan viljaa ulos, kun Mustameri meni väliaikaisesti täysin kiinni. Eli illuusio siitä, että ruoka loppuu, niin sitä ei käytännössä ollut. Sitä ei käytännössä ollut, vaan se oli hetkellinen illuusio tietysti ja se oli todellisuutta niille maille, jotka oli sen viljan varassa ja olivat jo etukäteen ostaneet. Ja nyt yhtäkkiä ne laivat jäikin sinne satamaan, sinne jäi monia jopa 16 laivaa, jos sen väärin muista, jäi Kaniin Mustanmeren alueelle lasteineen. Ja ne jäi sinne ja ne tietysti, minne ne piti mennä ja ne ei ole mitään pikkupaatteja, vaan ne on sitten Panamaksi koko luokkaa, niin silloin se tuntuu. Mutta muutenhan viljaa kyllä maailmalta löytyy, mutta mistä se logistiikka? Jos ne satamat häviää, niin jompikumpi sulla on yksi suunta on Eurooppa ja toinen on Venäjä ja kolmas on Valko-Venäjä. Eli nämä kaksi viime mainittua niin voi olla hyvin epätodennäköisiä. Niin, paljon ehkä saa vettä virrata taas siinä. Mä vähän veikkaan näin, mutta nämä on niin kuin ne realiteetit. Toisaalta mielenkiintoista miettiä sitä, että jos Ukraina jonakin päivänä on taas Euroopan osa mukana EU:ssa, niin yhtäkkiä Euroopasta ja EU:sta tulee maailman suurin vehnänvievä alue jälleen kerran. Eli me ollaan yhtäkkiä kiinni markkinoissa taas sillä, että me ollaan se hinnan asettaja ja muuta. Eli tästä voi tulla tosi mielenkiintoista. Teidän aika oli vielä merkkejä, mistä valita ja sai vähän niin kuin ehkä tappeluukin aikaiseksi, niin millä sä nyt maksia ajelet sitten? Kyllä silloin oli vaikka mitä vehkeitä. Kyllä muistan ihan hyvin, että siinä vaiheessa kun opiskeltiin siellä tuolla, niin taisi olla 188 tämmöinen vehe. Oli yhtenä pelinä silloin ja muuta, mutta sitten hyvin äkkiä toisena tuli sitten Fiatankin mukaan. Ja siellä on kyllä säilynyt, että kyllä semmoinen vanha veikko vielä löytyy. Niin semmoista italialaisten temperamenttia siihen. On semmoinen sopiva, missä startti ja valot ehkä toimi sähköllä ja kaikki muu on sitten mekaanista, että ne toimii aina. Joo. Ja sitten toinen, mikä mulla mun kummisetä oli pitkän linjan New Hollandilla töissä, niin oli kokeilussa heillekin vehkeitä sit Suomessa, niin niillä tälläkin hetkellä sit toinen vehe on iso New Hollandilla. Sulla on joku Valmet-historia, eikö on, kyllä niitäkin on ollut siellä tilalla ja muuta ja niin mä olin Valtralla töissä, niin niitä kokeiltiin ja testailtiin ja kyllä se nyt näyttää siltä hyvin lähellä on, että nyt kun traktori vaihtuu tai isäntä vaihtuu, niin ehkä siinä on sitten traktorina on Valtra luultavasti seuraavana. Mut se on hienoa, kun SPV:tähän on pirun vähän tällä hetkellä tehdään. Niin Se ei ole mikään helppo juttu. Se ei ole helppo juttu Suomessa, se ei ole helppo juttu Euroopassa. Tämä tulee olemaan iso haaste seuraavien vuosien aikana, että tämmöinen meidän maatalouspolitiikka, joka on näin lyhyt katseesta, niin sä et oikein houkuttele sinne. Eletään muuten 6. toukokuuta. Yleensä toukotyöt on sen täälläkin alkanut jossain, mutta mites matkavarilla ja teidän siellä suunnalla? Niin? Joo, kyllä se on päässyt vauhtiin, sanotaan, että oikeastaan viikonloppuna. Ihan tässä pari päivää sitten voi sanoa, että silloin niin kuin alkoi muokkaus niille pelloille, joilla niin sanotusti ei ollut kylvetty sitä syysviljaa. Syysviljat on onnistunut aika hyvin. Aika isoja määriä syysvehnää, mutta sitten sänkipeltoja ja paljon ne joutaa vielä odottaa, että ne kuivuu, lämpee. Kultivoidut pellot, ne on muokattu ja kylvetty ja muuta. Tuossa kun ajo, niin kyllä siellä oli jokunen traktori, mutta hyvin vähän, että ei siellä vielä tämä niin sanotusti täysrähinä ole päällä. Missä vaiheessa sulla on tullut mieleen, sä oot paljon tietysti Euroopassa ja maailmalla pyörinyt, mutta parlamenttiin hakeutua? Kyllä se oikeastaan on lähtenyt siitä, että nyt on viimeiset 18 vuotta yrittänyt työntää asioita sisälle päin sinne. Ja nyt olisi kyllä helskutinmoinen halu ja pyrkimys päästä sisältä päin sitten vielä valuvikoja poistamaan. Eli tämä on niin kuin ajanut siihen, että parlamenttiin olisi kyllä nyt hyvä päästä. Jos komissaariksi hinkuun, niin täytyykö sinun päästä läpi vai riittääkö ehdokkuus? No kuulemma riittää ehdokkuus. Että sehän on tässä mielenkiintoista, että katsotaan nyt vähän mikä on tilanne. Eli täytyyhän aina niin kuin kurkotella tähtiin asti. Jaha, ja sä pystyt tarjoamaan Petscheningen också på svenska, eikö sun muitakin kieliä? Joo, nu går det på det sättet. Svenska går hur bra som helst and English as well. No problem whatsoever. Kato, kun me olimme tuolla Fordin tehtaalla Englannissa, niin siellä oli tulkki meillä semmoinen tyttönen, mikä ei tuntenut slangisanastoa ja se meni sitten, Max oli tulkkina sitten loppupeleissä. Se oli muuten hyvä reissu, se Englannin reissu.
Joo. Taaskaan varmaan. Pisti kameran pois heti, kato. Oliko se oikein niin tuolla Basiltonissa? Joo, käytiin. Silloin se oli siinä vaiheessa ihan viimeisiä, kun se oli vielä Fordin tehdas. Ihan täysin Fordia. Basildonin tehdas ja siellä oli kyllä, se oli hieno kyllä nähdä ihan viimeisen päälle tämmöinen vanhan ajan kunnon traktoritehdas, missä tehtiin valut ja kaikki paikan Masuunit päällä. lämpeni. Joo, siellä oli kuule pölyt ilmassa ja muuta. Mutta se oli hieno nähdä. Mitä sarjaa silloin tehtiin? 10-sarjaa vai? Silloin siellä väännettiin. Eiköhän mahtanut olla. Oli, se oli 10-sarjaa ja oli joo, se oli 10-sarjaa. 87. Niin. 88. Niin legendaarinen 87 niin. Sitten ollut. Niin. 820 ja 78 ja muuta, mitä sieltä tuli. Ja 8 tonnistahan siellä oli. Ei, kun mä vaan aloin taas miettimään näitä mun tilkkuja, niin tässä, että tämmönen alle 5 hehtaarin lohko, että Ukrainassakin tämä varmaan niin metsitetään ja sitten alkoi vaan niin mietityttämään tämmöinen yleinenkin metsäajatus, alkoi tästä pohdituttamaan tämä metsäkato juttu, mikä tässä on nyt ollut hauskinta, että näin varmaan niin navettaa sä et saa rakentaa, mutta saat rakentaa tuulivoimapuistoja, aurinkopuistoja ja infraa ja maantietä ja varmaan peltoalakin menee melkoinen määrä vuodessa asfaltialle. Menee kyllä, sinne parkkipaikan saa aina rakentaa, että kyllähän se siinä on. Se mikä on mielenkiintoista on se, että jos miettii niin kuin tämmönenkin, niin kyllähän tässä on paljon, jos ei muuta, niin energiaa tuossa metsässä. Tuoltakin löytyy, jos ei mitään muuta, niin biodiversiteettiä pirusti ja energiaa. Et miksi me ei niin kuin pystytä niin kuin nostamaan Suomenkin puolelle paljon esille, että mitä se metsä meille aidosti jo tänä päivänä vaikuttaa, että onko se nyt sitten, että jos sieltä lähtee se hehtaari sieltä sun täältä jonkun maatalousrakennuksen alle, niin onko se nyt sitten aidosti metsäkatoa? Niin tässä niin kuin ollaan. Juu, suhteessa siihen, että vedetään Amazonen isosti alle. Ihan vaan, että niin tässä just ennen covidia täällä oli bussilastillinen maataloustoimittaja tuolta Euroopan puolelta eri maista. Ja niin ensimmäinen asia, mikä heille tuli niin kuin kysymyksen oli, että mitäs vouhotusta siellä niin kuin parlamentissa teidänkin puolelta on, että biodiversiteettiä pitää lisätä. Et kun teillähän ei ole muuta kuin biodiversiteettiä täälläkin. Ne katteli bussin ikkunoista ulos ja muuta. Niin se oli kyllä semmoinen hyvä kommentti heiltä, että se on totta. Nyt kun täälläkin katsoo, niin täällähän on biodiversiteettiä ympäri meidän jokaista peltolohkoa ja muuta. Et meillähän ei pitäisi olla mikään ongelma. Se on vaan sitä. Kyllä. Mullakin siinä takia on just noita nykkäreitä ja muuta oli, kun siellä oli huolto vieressä. Eihän ne niinku oikeastaan ollut muun takia. Kummonen tila teillä on nyt, onko se sukuviiri 1500? Ei se nyt ihan 1500 voisi olla, mutta niin se on kyllä tila on ollut siellä 1200-luvulta tiedetään, että joo. ollut, mutta ei ihan samassa paikassa. Täällä missä se tilakeskus nyt on, niin se menee just siihen 1000. Joo. No niin, siellä sitten hiiltä alkaa sitoutumaan, niin tuossa kun mä kävin hiiltä polttelemassa, niin herrat oli keskustellut, että kenelle se hiilinielu kuuluu? Aina puhutaan nyt Suomen hiilinieluista, mutta eikö se sitten kuitenkin Suomi koostu yksilöistä, mitkä omistaa niitä maita, niin olisiko se kiva, että se olisi maanomistajan hiilinielu? Kyllä se pitäisi olla maanomistaja. Kyllähän siitä pitäisi pystyä saamaan niin kuin sitä uutta tiennistiä. Tähän suuntaan sitä pitää niin kuin nyt lähteä kehittämään. Totta kai Suomikin siitä hyötyisi, että nehän pystyy Suomen valtio sitten ostamaan tässä vaiheessa suomalaisilta metsänomistajilta sitä hiiltä. On se sitten suoraan ostetaan vai tuleeko se vero huojennuksien kautta. Se voi olla toinen tapa, miten valtio voi toimia, mutta mun mielestä näitä systeemiä pitäisi lähteä miettimään. Näkeekö se EU, että se on heidän hiilinielu? Ei suoranaisesti. Sielläkin kyllä ollaan keskustelussa koko ajan mietitään, että millä tavalla nämä hiilisertifikaatit saataisiin niin kuin mukaan aidosti kaupankäyntiin. Ja keskustelu oikeastaan käydään siitä, että onko se jäsenmaatahon se hiilikauppa vai onko se EU-alueen hiilikauppa vai voiko siihen osallistua myös EU-alueen ulkopuolelta. Joku, joka tarvii niin sanotusti nielua, niin pystyy sertifikaatteja ostamaan. Vai jääkö se niin, että sen firman pitää sitten olla vähintään EU-alueen sisällä ja maksaa veroja EUlle, että se voi hyödyntää. Tämä on keskustelussa. Mutta tässähän tämä EU, sehän on vanha hiiliunioni, nyt me taas palautaan niin
vanhan äärelle. Niin palautetaan taas nyt tällä hetkellä hiilet takaisin sekä keskusteluun että maaperään. Joo, eikä varmaan eri hiili on silloin aikana ollut, mutta onko maailmalla jotain tämmöistä peltopuolen hiilikauppaa jo? Kyllä sitä löytyy. Niitä löytyy erityyppisiä, jopa Euroopastakin löytyy tämmöisiä firmoja, jotka sitä jo tekee. Siellä on elintarviketeollisuutta ja muuta, jotka kompensoi itseään sillä tavalla, että sinne on luotu omaa hiilikauppaa, hiilineutraliteettikauppaa ja muuta. Mutta tämmöisiä valtioita kyllä sieltä löytyy, Ranskassa löytyy, millä tavalla ne on sitä lähtenyt katsomaan, mutta varmaan se paras mahdollinen tällä hetkellä taitaa olla Uudessa-Seelannissa. Siellä on yksi aika hyvin toimiva systeemi, josta voitaisiin varmaan ottaa kopio. Toinen löytyy Kanadasta. Mitä se sitten on euroiksi muutettu? Riippuu vähän. Tällä hetkellä, jos mä väärin muistan, niin se on jossain 30–80 euron per hiiliekvivalentti tonni, mitä siitä pystyy saamaan. No kuinka monta tonnia mä tästä nyt sitten saan hiilisatoa vuodessa? Eikö se näin ollut, että Suomessa sitä on laskeskeltu, että joku tämmöinen hyvä nurmi, niin se sitoisi noin 800 kiloa per hehtaari. Voi olla jopa enemmänkin, riippuen vähän, mutta nämä on niitä nyt tämmöisiä karkeita arvioita. Kyllähän tietysti kun tämä lähtee rapsi kasvamaan ja se on semmoista 1,5 metristä, niin kyllä siellä hiiltä on sitoutunut siinä vaiheessa. Et mietipä sitä, mitä tuossa kansainvälisen viljaneuvoston pomon kanssa mietittiin, joka on mun hyvä kaveri, niin sitä, että minäköhän päivänä maailmalla liikkuva vilja, joka liikkuu siellä, olisi hiilineutraali. Niin mieti sitä, miten se voitaisiin saada. Että jos puhutaan ilmastonmuutoksesta ja hiilikaupasta ja systeemistä, niin miksei pyrittäisi siihen, että Suomessakin viljatonni kun myydään täältä, niin se olisi neutraali. Sen ei tarvitsisi olla plussaa tai min, se on neutraali. Ja sun pitäisi viljelijänä neutralisoida se millä tavalla. Eikä viljatila tarvii 30% olla sitten nurmea, ja siinä vaiheessa sä pystyt kompensoimaan sen. Niin kun sukupuoletkin on saatu neutraaliksi, on se nyt perkele, että yhtä viljaa saada. Siinähän se voisi lähteä, mutta jotain tämmöisiä uusia... Aaltokin on niin neutraalina siinä vieressä. Siellä tulee fanfaarit. Joo, nyt se varmaan... Sä et sitten tehnyt ensimmäisen kuorman kukkua sen verran, että olisi riittänyt. Ei, no sen piti riittää, mutta ilmeisesti GPS-häirintää ei voi nyt syyttää, vaikka Venäjä sitä harrastaakin, tässä ei sitä ole. Mä ilmeisesti kattelin tuossa puintiuraa ja valitsin väärän koivun tuolta alhaalta, niin sitten se tuli aukkopaikka ja nyt mä laitan yhden säkin sit siihen.